tutkimusjohtaja ja tietoturva-asiantuntija Mikko Hyppönen. Kiitoksia. NATO-keskustelu sen kun kuumenee. Ruotsalaislehden mukaan Ruotsikin olisi hakemassa NATOn kesäkuun loppuun mennessä, näin kertoo ruotsalaislehti. Ja nythän Venäjän taholta sitten tietenkin odotetaan monenlaisia erilaisia kyber- ja informaatioiskuja. Mitä sä itse ajattelet, mitä kaikkea tässä voisi olla nyt luvassa? Kaikki tätä miettii, että mitä seuraavaksi tapahtuu ja odottavalla mielellä kaikki on, koska todennäköisesti jotain tapahtuu. Ja on jo tapahtunut. Venäjä pelaa korttinsa todella oudosti. Kun ajattelet, miten hyvä ikään kuin Venäjän kybervaikuttamiskyky ja informaatiovaikuttamiskyky oli viimeiset vuodet, viimeiset 5, melkein 10 vuotta. He hyvin tehokkaasti onnistuivat saamaan niin kuin lännen riitelemään keskenään ja länsi oli hyvin hajalla ja nyt sitten viimeisen 49 päivän aikana länsi on tiivistynyt tiukemmin kuin koskaan aikaisemmin ja Venäjähän tässä on ajamassa Suomea ja Ruotsia NATOon. Kyllä, kyllä. Mutta jos ajatellaan ihan näitä erilaisia verkkohyökkäyksiä, niin mitä sä itse ajattelet, mikä voisi olla nimenomaan nyt, jos ajatellaan Venäjän suunnalta mahdollista? Perjantainahan me nähtiin muun muassa se, että juuri ennen kuin Ukrainan presidentin Zelenskin etäpuhe piti alkaa eduskunnassa, joka toki alkoi, niin meidän ulkoministeriö ja puolustusministeriön sivut kaatui. Kyllä. Ja kyseessä oli ihan selvä mielipiteen osoitus. Mutta me ei nyt kyllä tiedetä sitä, että oliko se hyökkäys valtiollinen hyökkäys vai harrastelijahyökkäys. Ja tämä on myöskin tulevaisuudessa odotettavissa, että sieltä voi tulla kumpiakin. Eli valtiolliset hyökkäykset, jotka tulee virallisilta tahoilta ja jossa käytetään valtiollista osaamista. Eli esimerkiksi voidaan murtautua palveluihin sisään ja aiheuttaa siellä tuhoa tai viedä tietoja. Tai sitten näitä harrastelijahyökkäyksiä, jotka yleensä on juuri tämän tyyppisiä kuin nähtiin, eli palvelunestohyökkäyksiä, eli keinotekoisia tietoliikenneruuhkia, joilla voidaan hidastaa ja pysäyttää palveluiden toimintoja. No mitä tällaiset voisi olla, että murtaudutaan järjestelmiin sisään valtiollisia hyökkäyksiä ja vietäisiin jopa tietoja? Joo, tietojen varastaminen ja vuotaminen on aika tehokas keino vaikuttaa ihmisten mielipiteisiin. Täytyy muistaa, että joku tämmöinen puolustusministeriön verkkosivun kaataminen, niin sehän on niin kuin symbolinen temppu, mutta sillä ei ole mitään käytännön vaikutusta. Eihän kukaan normaali kansalainen koskaan käy puolustusministeriön verkkosivuilla. Että se on vain niin kuin ilmoitustaulu ja jos se kaatuu, niin ei se mitään haittaa, mutta se koetaan niin kuin tämmöisenä niin kuin häväistyksenä ja niin kuin tämmöisenä oikein niin kuin konkreettisena hyökkäyksenä. Paljon pahempia tuhoja toki voisi sitä aikaa saada tämmöisillä hyökkäyksillä, jossa murtaudutaan palveluihin sisään ja vaikka tosiaan tehdään tuhohyökkäyksiä, mikä on se, mitä Ukrainassa on nähty viimeisen 8 vuoden aikana paljon. No näin konkreettisia esimerkkejä. No esimerkkinä on esimerkiksi pankkiverkostoihin tehtyjä hyökkäyksiä, joten takana me uskomme on Venäjän sotilastiedustelu, Ukrainan pankkiverkkoihin tehtyjä tuhohyökkäyksiä, joilla on pyritty tuhoamaan sekä työasemien että palvelimien tietoja yhtä aikaa mahdollisimman laajalti, jotta lopputuloksena kansalaiset ei voisi käyttää pankkipalveluita. Ja tämmöisestä hyökkäyksestä toipuminen saattaa kestää sitten päiviä tai pahimmillaan jopa viikkoja. No onko tämmöisissä onnistuttu? Ukrainassa tämmöisiä on tehty ja yritettiin tehdä hyvin tehokkaasti muun muassa silloin 23. päivä helmikuuta, eli juuri ennen kuin reaalimaailman hyökkäys alkoi. Selvästi tarkoituksena Venäjällä oli pehmittää sitä taistelukenttää niin kutsutuilla wiper, eli ylikirjoitushyökkäyksillä. Ja tässä siis kysymys ei ole tietojen viemisestä, vaan tietojen tuhoamisesta. No viime perjantaina myös Nordean säästötileille aika monille asiakkaille kävi niin, kun meni sinne, niin tilit näytti nollaa. Nordea on kertonut, että se oli vain tämmöinen tekninen häiriö. Mitä ajattelet siitä? Joo, no tämän tarkempaa tietoa tästä meillä ei ole, eli pitää toki uskoa sitä, mitä he itse kertoo. Mutta se on kyllä hyvä esimerkki siitä, että miten kaikki on muuttunut dataksi. Raha on dataa. Tietokoneet ohjaa meidän yhteiskuntaa. Tämä muutos on tapahtunut kuitenkin verrattain nopeasti. Että jos me ajatellaan, minkälainen suomalainen yhteiskunta oli 25 vuotta sitten ja minkälainen se on nyt, niin 25 vuotta sitten netin kaatuminen ei olisi vaikuttanut yhtään mihinkään. Nykyään se hyvin tehokkaasti pysäyttäisi vaikkapa tämän lähetyksen tässä näin, tai meidän rahaliikenteen tai todella monen tehtaan toiminnan. Eli kyllä me ollaan niin kuin hyvin nopeasti menty tämmöiseen uuteen maailmaan, missä kaikki riippuu netistä ja netin toimivuudesta. No esimerkiksi niin iso pankki kuin Nordea Pohjoismaissa, ei yksistään Suomessa, niin sehän on tämmöinen, voi sanoa, elintärkeä toiminto ihmisille. Maaliskuun alussahan me nähtiin iso palvelunestohyökkäys Nordean, ei päässyt mobiilipankkiin, ei päässyt verkkopankkiin, ei voinut maksaa laskuja, ei voinut sähköisesti tunnistautua viranomaissivuille Nordean tunnuksilla. Jos on käydä osakekauppaa, kiire myydä joku, ei mahdollista. Miten tuommoinen on ylipäätänsä mahdollista? Ja Nordeahan ei paljon kommentoinut tätä. Sehän siis ihan kyykytti melkein 3 päiväksi. Joo, ja tässä oli jälleen kysymyksessä palvelunestohyökkäys. Ja
se on tavallaan helpompi ymmärtää, kun ajatellaan, että mitä siellä oikeasti tehdään. Siellä tehdään liikaa liikennettä. Tämä on helppo ajatella reaalimaailmassa, että jos sulla on vaikka länsiväylä tai joku moottoritie, niin jos siellä on liikaa autoja, niin liikenne hidastuu ja lopulta pysähtyy. Mutta mitään pysyvää vahinkoa tämmöinen liikenneruuhka ei aikaansaa. No 3 päivää voi olla jo. Kyllä, mutta sieltä ei siis viety mitään tietoja, siellä ei tuhottu mitään tietoja. Kun se ruuhka laukeaa, niin sen jälkeen kaikki taas toimii loistavasti. Ja se on myöskin helppo ymmärtää siinä mielessä, että niin kun palveluilla on joku tietty raja. Että jos sinne vaan tuodaan liikaa liikennettä, niin se lopulta ei kykene hallitsemaan sitä. Ja tämmöisen liikenneruuhkan laukaiseminen tuolla verkossa tarkoittaa sitä, että kyetään jotenkin tunnistamaan se haitallinen liikenne tai niin kuin turha liikenne ja poistamaan se sieltä, jotta se oikea liikenne pääsisi läpi. Ja hyökkäjät tietysti yrittää kaikin keinoin estää tätä. Ja kansalaisen kannalta tässä ehkä se niin kuin järkevä huomioitava asia on se, että ei kannata pitää kaikkia munia yhdessä korissa. Nykypäivänä on ihan järkevää, että on olemassa joku varakortti johonkin toiseen pankkiin. Ja vaikka sitä normaalisti ei käyttäisikään ikinä, niin sit poikkeustilanteessa se on aika kätevää, että on joku toinen luottokortti johonkin ihan toiseen järjestelmään. Ja näihin tunnistautumisiin liittyen ihan samalla tavalla on tosi fiksua nykypäivänä käyttää mobiilivarmennetta. Kerro meidän katsojille se, mikä on mobiilivarmenne, jolla ei vielä sellaista ole. Mobiilivarmenne on kännykän SIM-kortilla oleva varmistusjärjestelmä, jolla kirjaannutaan palveluihin hyvin samalla tavalla kuin pankkitunnisteella, itse asiassa vähän helpommin kuin pankkitunnisteella, mutta se ei ole mitenkään riippuvainen mistään pankeista. Ja sen saa oman operaattorin kautta. Ja tässä nyt kannattaa samalla sanoa se, että Telialta tämä on ilmainen palvelu, DNAlla ja Elisalla se maksaa, mikä on vähän kypsää, koska olisi tosi mukava suositella kaikille kansalaisille, että hommatkaa mobiilivarmenne. Se on iskunkestävyyden kannalta tosi hyvä systeemi, koska jos pankki on nurin, niin mobiilivarmenne toimii. Jos mobiilivarmenne on nurin, niin luultavasti pankki toimii. Ja sen jälkeen kansalainen pääsee tunnistautumaan palveluihin, kuten kansalaisaloitteeseen tai verottajalle tai tulliin. Niin, tai Omakantaan tai kyllä, kaikkiin näihin palveluihin. Lukemattomiin paikkoihin. Ja onhan se vähän kummaa, että Suomen kansalainen tunnistautuu valtiolle jonkun pankin, ehkä jonkun ulkomaisen pankin kautta. Tämä on vain tämmöinen historian jäänne, joka on meillä hyvin yleinen. Mutta mobiilivarmenne on semmoinen, mitä mä kyllä suosittelen. Se on turvallinen ja toimii hyvin. Valitettavasti se ei ole kaikille ilmainen palvelu. No mitä ajattelet siitä Nordean isosta palveluestohyökkäyksestä ja siitä ajankohdasta, oli maaliskuun alussa, niin onko siinä ajateltavissa, että se oli jotenkin kytköksissä Ukrainan sotaan? Silloinhan kerättiin tällaista kansalaisadressia NATO-jäsenyydestä ja se vaatii just sähköisen tunnistautumisen, että voi allekirjoittaa. Olen sitä mieltä, että se ehdottomasti liittyy Ukrainan sotaan. En usko, että se liittyy siihen kansalaisaloitteeseen. Uskon enemmänkin, että se liittyy siihen, että päivää tai kahta aikaisemmin sekä Tanska, Ruotsi että Suomi oli ilmoittanut aseavusta Ukrainaan. Ja tämä Nordean palveluestohyökkäys, sehän kohdistui kaikkiin näihin maihin. Eli Nordea oli niin kuin koko Pohjoismaissa nurin. Nordeahan ei ole Suomen suurin pankki, mutta se on Pohjoismaiden suurin pankki. Ja tämä mun mielestä liittyy enemmänkin tähän aseapuun kuin Suomen kansalaisaloitteeseen. No voidaanko koskaan tietää, saammeko koskaan tietää, ketkä olivat tällaisen palveluestohyökkäyksen takana? Palveluestohyökkäykset tehdään hyökkäysverkoista. Puhutaan tämmöisistä botneteista. Botti tarkoittaa robottia, joka on siis yksittäinen saastunut kone. Ja nykypäivänä nämä hyökkäysverkot yhä yleisemmin ei rakenneta saastuneista tietokoneista, vaan saastuneista kodinkoneista. Eli hyvin tyypillisesti ne hyökkäävät laitteet on esimerkiksi valvontakameroita tai printtereitä tai reitittimiä tai telkkareita. Oikeasti? Kyllä, koska niiden haltuunottaminen on paljon helpompaa kuin oikein tietokoneen. Tietokoneessa on kaiken maailman turvajärjestelmiä ja turvaohjelmistoja ja käyttöjärjestelmät, niissä on aika turvallisia nykyään. Sen sijaan jonkun television nettiyhteyden salasana on yleensä se vakiosalasana, jota käyttäjä ei koskaan ajattele ja siellä ei mitään erityistä turvaa ole. Ja niissä on kuitenkin paljon kaistaa ja paljon prosessoritehoa, eli jos sulla on vaikkapa 10 000 saastunutta valvontakameraa, niin niillä saadaan tosi tehokas hyökkäys aikaiseksi. Ja tämä koskettaa täällä meillä suomalaisiakin, eli meidän suomalaistenkin niin kuin kodinkoneita käytetään tämmöisissä hyökkäysverkoissa, jotka sitten hyökkää kohteisiin ympäri maailmaa. Tämä on aika yllättävä tieto näin maallikolle. Joo, kaikesta tulee pikkuhiljaa tietokone ja hyökkäjät sitä kyllä hyödyntävät tässä oikein tehokkaasti. Eli sun neuvo kiteytetään siis vielä se, että jos ajatellaan, että miten tässä pitäisi suojautua, niin ensinnäkin eri tilit, ei vain yhdessä pankissa, niinkö? Kyllä, se on ihan tosi fiksua. Ei kannata tosiaan jättäytyä vain yhden pankin varaan. Vaikka edelleen käyttäisikin vain yhtä pankkia, niin kuin palkka menisi sinne ja siellä olisi se normaali kortti, niin on joku varakortti johonkin toiseen pankkiin. Se mobiilivarmenne on myöskin järkevää suositella sitten, että tunnistautuminen on helppo tehdä. Käteisen haalimista kotiin, no joo, onhan sitä hyvä vähän olla, mutta en nyt mitenkään suosittele, että ihmiset tyhjentäisi pankkitilejä ja toisi sen patjan alle. Se on ihan paljon suurempi riski kuin se, että ne on verkkopankissa. Ja vaikka tapahtuisi ikään kuin se pahin, eli johonkin verkkopankkiin mentäisi ja tilit näyttäisi nollaa, niin se on vaan väliaikaista, että raha on dataa. Kyllä suomalaiset pankit
palauttavat kuluttajien rahat, vaikka ne näennäisesti jostain tililtä voisi jollain hyökkäyksellä vähäksi aikaa hävitäkin. No olisikin kysynyt seuraavaksi, että voiko missään olosuhteessa käydä niin, että pankin asiakkaan varoja katoaisi tai tietoja katoaisi? Totta kai voi, mutta ne on suojattu normaali kansalaisille ihan riittävän pitkälle, eli tallennusturva tai tallennussuoja kattaisi kuluttajan tämmöiset teoreettiset tappiot. Miten hän pystyisi todistamaan, että ei ole itse nostanut sieltä, että mulla oli eilen rahaa, mutta nyt ei olekaan enää? No siihen on vähän vaikea vastata, riippuu hyökkäyksistä, mutta kyllä sinne aina todistusaineistoon jää. Ja tietysti tässä oletetaan, että käyttäjä itse ei ole aikaansaanut sitä virhettä, mutta jos ajatellaan jotain tämmöistä hyökkäystä, missä joku yrittäisi jotenkin häiritä koko Suomen toimintaa häiritsemällä Suomen pankkijärjestelmiä jollain tietomurrolla, niin kyllä ne rahat sieltä takaisin tulisi. Se, mikä kyllä sitten on ehkä syytä huomioida, on se, että tämä koskettaa vain perinteisiä pankkijärjestelmiä. Nyt kun puhutaan paljon näistä kryptovaluutoista ja bitcoineista ja näistä, niin ne ei tule takaisin. Ne on täysin tämmöisiä peruuttamattomia siirtoja. Se on ihan niiden järjestelmien perusominaisuus, että jos raha jonnekin siirtyy, niin sitä ei missään tapauksessa koskaan tule saamaan takaisin. Kaikki siirrot on peruuttamattomia. No mitä sanot yleisesti, nythän esimerkiksi viime päivinä on puhuttu tästä pelotteluvideosta, jossa näyttäisi, että venäläistä kalustoa tuolta itärajalta olisi tulossa tänne. Sen on asiantuntijat todennut, että ei pidä paikkaansa. Niin miten ihmisten ylipäätänsä pitäisi verkossa ja somessa toimia yksityishenkilönä? No varmaan se kaikkein selkein ja helpoin neuvo on olla pää kylmänä. Ja mä oon sitä mieltä, että suomalaiset on tässä itse asiassa aika hyviä. Että ei täällä nyt niin kovin helposti hötkyillä. Ja jos joku meitä yrittää pelotella, niin mä uskon, että suomalainen kansa kyllä aika hyvin ymmärtää, että mikä tilanne on ja että se on ihan ymmärrettävää, että tässä tilanteessa meidän mielipiteisiin voidaan yrittää vaikuttaa Venäjältä käsin. Ja ne vaikutusoperaatiot voi olla tosiaan valtiollista toimintaa, kuten tämä kuuluisa Pietarin trollitehdas, joka on toiminut jo pitkään ja yrittänyt käyttää länsimaisia sosiaalisia verkkoja mielipiteiden muokkauksiin. Ja sitten seassa toimii myöskin ihan harrastelijoita. Eli Venäjällä tällä hetkellä on niin kuin paljon tämmöistä täysin orgaanista harrastelijatoimintaa, patriottihakkereita tai vastaavia, jotka yrittävät jollakin tavalla olla mukana tässä konfliktissa ja pelata isänmaansa puolesta ja yrittää kostaa epäreiluja sanktioita lännelle näin niin kuin määrittelemättömästi. Ja me ollaan osa sitä länttä. Mutta miten sitten ihan, jos ajatellaan, että itse toimii somessa, julkaisee sinne, liikkuu verkossa, niin onko siellä miinoja, mitä pitäisi välttää? No varmaan ainakin se, että ei kannata jakaa viestejä eteenpäin ennen kuin on ihan varma, että se on oikea viesti eikä joku valeuutinen tai väärennetty viesti tai väärennetty video. Ja tämä on itse asiassa aika paljon helpommin sanottu kuin tehty. Tästä täytyy muistaa, että me eletään niin kuin tämmöistä aikaa, jossa Euroopassa on sota ja me nähdään kaikki meidän omassa sosiaalisessa verkossa niin kuin sotapropagandaa. Ja mä huomaan ihan itsestänikin, että tämä propaganda toimii ja vaikuttaa minuun. Kaikkein parhaiten mä huomaan tämän, kun mä niin kuin näen Ukrainan myönteisiä uutisia. Vaikka nyt näitä kuuluisia lausahduksia, että Zelenski toteaa, että I don't need a ride, I need ammo, mikä niin kuin minuunkin tuntui heti, että olipa hyvin sanottu ja niin kuin tämä tekisi mieli jakaa kaikille. Mutta sehän itse asiassa ei me edes tiedetä, että sanoiko hän oikeasti näin ikinä missään vai oliko tämä joku vaan propagandaheitto tai jos hän sanoikin sen, niin oliko se jonkun PR-ihmisen kirjoittama vai orgaaninen lausunto. Nämä on just semmoisia niin kuin vaikutusmekanismeja, jotka toimii. Ja se on mielenkiintoista tosiaan, että siellä ei ole pelkästään tämä Venäjän sotapropaganda, joka siellä pyörii. Ukraina tekee ihan samaa. Totta kai. No miten sitten, jos ajatellaan ihan tämmöisiä vakoiluohjelmia? Vakoiluohjelmia puhelimien kautta, kännyköiden kautta. Vakoillaanko tavallisia ihmisiä? Riittääkö puhua jostakin, niin ainakin mainoksia tulee heti hyvin nopeasti. Joo, kun puhuu jostakin asiasta, niin helpommin huomaa, kun samasta aiheesta tulee mainoksia, mutta yleensä se on vaan sattumaa. Ja silloin, kun se ei ole sattumaa, sanotaan vaikka, että me keskusteltaisiin tässä kalakukoista, ja sitten iltapäivällä tulisi kalakukko-mainoksia, niin se ei johdu siitä, että meitä olisi kuunneltu, vaan siitä, että tuossa seinän takana joku toimittaja kuulee meidän keskustelua ja tulee mieleen kalakukko, ja hän tästä samasta verkosta kuin sinä tekee Google-hakuja kalakukko salasanoilla, minkä jälkeen on mahdollista, että sinä saat kalakukkomainoksia, koska sä oot samassa verkossa. Eli näille usein löytyy sitten joku ihan järkevä selitys. Mutta se on ihan eri ongelma kuin tämä verkkovakoilu. Vakoiluhan on tietojen keräämistä, ja tiedot oli ennen vanhaan fyysistä. Ne oli paperilla, kirjoissa ja kansissa ja kabineteissa ja kassakaapeissa. Eli ennen vanhaan vakoilu tarkoitti soluttautumista ja murtautumista ja tietojen fyysistä kopioimista. Nykyään tieto on dataa. Se ei ole enää fyysistä, se on virtuaalista. Se on meidän tietokoneilla, se on meidän tietoverkoissa. Ja vakoilun kohdehan ei yleensä koskaan ole niin kuin normaali siviilikansalainen, vaan se on päättäjät. Päättäjät joko yrityksissä tai sitten valtionhallinnossa.
Ja yrityksissä nimenomaan kriittisissä paikoissa, vaikkapa puolustusvälinen valmistuksessa olevat organisaatiot tai vastaavat. Tai ulkoministeriön henkilöt, ulkomailla diplomaatit. Kyllä, ja siellä on nähty, ja tämä kännykkävakoilu on ihan mahdollista, kuten nyt nähtiin, että tänä vuonna ulkoministeriö ilmoitti, että heidän työntekijöidensä, diplomaattiensa kännyköihin on murtauduttu ulkomailla. Tämä on tehtävissä, mutta se on vaikeaa ja kallista. Tämmöinen hyökkäys maksaa hyökkääjälle, sanotaan nyt 100 000 per uhri. 100 000 per uhri? Kyllä, eli sillä voi vähän suhteuttaa, että koetko, että sinä kansalaisena oot sen väärti, että joku valtio, vaikkapa nyt Venäjä tai joku muu valtio, käyttää 100 000 päästäkseen sinun kännykkääsi. Jos tuntuu, että tämä on todennäköistä, niin sitten siitä pitää olla huolissaan. Useimmille ihmisille vastaus on, että ei, mulla ei ole mitään sellaista tietoa, että muuhun kohdistuisi tämmöinen hyökkäys. No vielä näistä verkkohyökkäyksistä puhuttiin tuossa esimerkiksi pankeista ja muista tiedotusvälineistä, niin olisiko se tosiaan mahdollista, että olisikin kuukauden kestävä katkos tai TV-lähetykset lakkaisi tulemasta moneksi viikoksi? Se vaatisi melkein sitten niin kuin runkoreititysongelmia, niin kuin tarkoittaisi käytännössä sitä, että netti olisi poikki. Toki kaikki on mahdollista, mutta se on hyvin epätodennäköistä ja se on helppo nähdä, kun katsotaan Ukrainaa. Nyt melkein 50 päivää on ollut sota käynnissä. Ukraina on edelleen netissä hämmentävän hyvin. Mä pidin kokousta Google Meetsin nyt maanantaina Lviviin ja yhteys oli aivan loistava. HD-kuva ei pätki yhtään. Niin kuin hämmentävää, että he ovat edelleen verkossa ja se ei ole mitenkään sattumaa. Siellä siis paikalliset operaattoreiden teknikot henkensä kaupallisella taistelukentällä korjaa katkettuja valokaapeleita, mikä kuvastaa, että miten tärkeää nykyyhteiskunnassa on pitää se yhteiskunta verkossa. Ja Suomella ehkä se suurin ongelma on se, että valtaosa meidän runkoreiteistä menee tuosta merikaapeleina Saksaan ja Ruotsiin. Ja se tarkoittaa sitä, että poikkeustilanteissa, kriisitilanteissa on erityisen tärkeää, että me puolustamme näitä meidän merikaapeliyhteyksiä. Eli siis valvotaan, sotalaivat pörrää sinne päälle ja katsoo, että sitä ei niitä ankkureilla vedetä poikki. Koska ei Irlannista eikä Norjasta. Niin, ja ihan tässä Suomenlahdella, koska siitä läheltä, jos ne katkaisee, niin Suomi jää sitten saareksi myöskin verkossa. Ja silloin on ihan mahdollista, että tämmöinen niin kuin median jakelu tai järjestelmien toiminta noin yleensä kärsisi merkittävästi. Eli niitä pitää vartioida. Kyllä pitää, mutta netti on niin iskunkestävä sen takia, että se automaattisesti uudelleen reitittää. Internetin historiakin lähtee tästä, että alun perin lähdettiin rakentamaan iskunkestävää verkkoa ja sen takia, että jos on mikään reitti, vaikka kuinka monimutkainen, kuinka hidas, niin se paketit automaattisesti menee sitten sitä pitkin. Se vaan tarkoittaa sitä, että me menetetään niin kuin nopeutta ja esimerkiksi joku videostriimi tai videokokoukset tai netti-TV ei olisi enää mahdollista, mutta vaikka tekstipohjainen viestintä kyllä toimii tosi pitkään. No miten sitten niinkin tärkeä asia kuin sähkö? Jos näetkö mahdollisena sitä, että Venäjä voisi sabotoida niin, että osasta Suomea tai koko Suomesta valot sammuu? Pidän sitä epätodennäköisenä. En pidä sitä mahdottomana, mutta pidän sitä epätodennäköisenä. Ja tässä helposti tietysti viitataan Ukrainan esimerkkeihin. Ukrainasta on kahdesti katkaistu sähköt, siis venäläiset kyberhyökkäykset on kahdesti katkaistu sähköt pahimmillaan keskellä talvea 100 000 ihmisiltä, mikä on niin kuin helppo ymmärtää, että se ei ole yhtään leikin asia. Ja viimeinen hyökkäys Ukrainan sähköverkkoihin tapahtui viime viikolla, joka epäonnistui, eli ukrainalaiset onnistuivat puolustautumaan sitä vastaan. No se, mitä me tiedetään näistä hyökkäyksistä, niin ne hyökkäykset ei ikinä onnistuisi Suomessa. Siellä siis on, miksei? Sen takia, että siellä on tultu laitteisiin Windows-haittaohjelmilla operaattoreiden työasemille, jossa niillä operaattoreille, jotka kontrolloi Ukrainan sähköverkkoa, niin ne istuu Windows-työasemalla, johon pystyy lähettämään sähköpostia. He siis lukee sähköpostia samalla laitteella, jolla pystyy operoimaan sähköverkkoa. Suomessa tämä ei toimi näin. Et Suomessa on aika hyvin ymmärretty jo 15 vuotta, 20 vuotta sitten, että niin kuin nämä pitää irti verkkoista tämmöisillä laitteilla, joilla kontrolloidaan operatiivista sähköverkkoa tai vedän sähköverkon kaukojakeluverkkoon, niin sitä ei todellakaan panna internettiin kiinni ja sillä ei tosiaankaan lueta sähköposteja. Eli siellä on kyllä tehty ihan selviä, niin kuin, tai sanotaan, että ehkä siellä ei ole suhtauduttu tähän niin vakavasti tai ei ole ymmärretty niitä riskejä samalla tavalla kuin Suomessa se on ymmärretty jo kauan sitten. Ja mä olen sitä mieltä, että Suomessa kyllä niin kuin melkein mihin tahansa maahan verrattuna niin kuin yritysmaailman ymmärrys huoltokriittisistä asioista ja poikkeustilanteista ja siitä, että niin kuin kriisinsietokyky on tärkeää, niin se on aika hyvin täällä kyllä yritysjohdossa ollut aina sisäänleivottuna. Ehkä osittain sen takia, että aika iso osa yritysjohdosta on käynyt varusmiespalveluksen esimerkiksi. Kyllä. No Mikko, sanoit tähän loppuun vielä, aloitit sillä, että sanoit, että kyllä on odotettavissa ja hyvin todennäköistä, että Venäjän suunnalta jotakin ilkeilyä tulee. Niin mitä sä itse ajattelet, mitä sieltä sitten niin kuin voisi tulla?
No vähintäänkin tulee näitä palveluostohyökkäyksiä, mitä nyt on jo nähty, ja ne todennäköisesti on silloin harrastelijoiden tekemiä. Tämmöisiä niin kuin vakavempia iskuja, niin Venäjä tietysti on nyt kovin kiireinen. Niillä on sota käynnissä Ukrainassa, mutta varmasti jos ja kun tämmöinen suuri uutinen tulee, että Ruotsi hakee, Suomi hakee, molemmat hakee NATOon, niin kyllä siihen joku reaktio tulee myöskin valtionjohdon kannalta. Luultavasti jotain murtoyrityksiä tai jotain tietojen viemistä, tietojen vuotamista, mutta se on kyllä täysin arvailujen varassa, että mitä he tekevät. Jos jotakin, niin Venäjä on ennen kaikkea osoittautunut tässä sodassa olevansa arvaamaton. Kyllä. Venäjällä oli ennen sodan alkua kaikki valttikortit käsissään ja ne heitti ne kaikki roskiin hyökätessään Ukrainaan, mikä oli täysin päätön päätös. Juuri näin. Kiitos tästä haastattelusta ja toivotaan, että mitään kamaluuksia ei tulisi. Pidetään pää kylmänä. Näin tehdään. Kiitos. Kiitos.